Tuusulanjärvessä ajamassa ekaa kertaa gravelilla, ekaa 78 kilsan lenkkiä. Katsotaan, miten mä oon päässyt tähän asti. Hello! Nyt on lauantai. Tulee Tuusulanjärven torstaina ja me mennään tänään mun siskon kanssa treenaa vähän pitempää matkaa. Eli parikymmentä kilsaa ees taas motivaattorina burgerit jossain. Ensi viikolla on tarkoitus yli 70 kilsaa ajaa. En mä ikinä ajanut semmoista matkaa ja mä sain toivon pyörän viikko sitten. Eli tosi aloittelijoita ollaan tässä gravel-hommassa, mutta mä oon nyt hankkinut kaikki ihmeellisiä varusteita, kun kuuluis helpottaa tätä mun matkaa, niin mä esittelen niitä. Mulla ei ole ihan kahden mysteerin tämmönen asia kuin bipsit. Nämä on siis periaatteessa vähän kuin henkselikalkkarit, missä on pehuste. Ja sain somesta semmoisen vinkin, että ei pitäisi laittaa mitään alusvaatteita tänne alle. Nää nyt puristaa tosi paljon, mä en tiedäkin, että tää kyberi näissä. Sä laittaa se läpiskä. Voit sinä ymmärtää? Tehän sama aikaa. Ai, no niin, nyt tuli hyvä matsku. Noi, hyvä! Semmoinen fiilis, että mä oon lupautunut johonkin, mikä on mun mielestä hauska idea, koska semmoinen haaste. Mutta mä en osaa pelätä sitä ollenkaan, koska mä en tiedä, miten sieltä tulee. Mutta koska tää urheilusuoritus, mun kaikkein suurin huoli on se, että mulla olisi koko ajan jano siellä. Mutta ehkä on hyvä, että ongelmat on tällä tasolla. Joo, no se nähdään ensi torstaina sitten. Mä oon täällä tänään ajamassa mun siskon kanssa, jolla on ollut gravel vähän pitempää kuin mulla. Ja 7 reittivaihtoehdosta me valittiin tää lyhyt gravel-retki, mikä on 78 kilsaa. Mä oon ollut ennen pyöräilytapahtumissa, mutta mites Rovina? Tää on mun ensimmäinen. Vähän jännittää, kun aika pitkä matka, en ole aiemmin ajanut näin pitkään, mutta hyvä tästä tulee, hyvällä fiiliksellä. No niin, hyvä, mennään! Onko se jo kisa? Mä jännittää, kun tässä ei ollut semmoista yhteyslaukausta, niin. että me ei heti eksytä alussa. Siis musta tuntuu, että nuo miehet meidän edellä menee tulee tosi nätisti ja hiljaa jo. Mulla on vaan kylmä ja mulla on vaan se... Meidän piti gravelpyöräillä. Mä ajattelin gravelpyöräilyn olevan semmoista siistiä spandex-hommaa, mikä on silleen kaunista ja seksikästä. Mut nyt me ollaan rämmitty muuta lätäköissä ja vestelty hetki hevosen kakkaa. Mut tääkin on tämmönen niinku matalan kynnyksen mun mielestä tapahtuma. Et ei oo just mikään kisa, vaan saa lähteä omaan aikaan. Siinä kuvauksessa oli just, että saavut maaliin joko pyörällä, kävellen tai taksilla. Kaikki on mahdollista. Me tultiin tämmösten aitojen takaa ja Rovina lukee meidän kartta. Rovina, toi on mountain bike. What? No kato, eikö se näytä niin? Siis mä en haluaisi kyseenalaistaa mun karttaluskon taitoja. Niitä kannattaa kyllä välillä. Tosta! Ei. Joo! Ei! Joo! Okei, okay. Jos kaverilla on joku tehtävä, niin siihen pitää luottaa. Mä luotan Rovinaan nytten. Ootas. Me ollaan täällä koko yö. Niin ollaan, sä etkin
Onko hyvä? Ei ole hyvä. Ei voi perse. Ei. Tässä pitää vaan polkea, Rovina. Niin pitää vaan polkea. Tässä pitää vaan polje, mennä. Polje. Ihana tää vesto. Pitää katsoa, kun sä syöt. Jompikumpi meistä on urheilija. Pitää syödä nopeammin, koska Rovinalla tulee kylmä. Hei, 5 sekunnin sääntö. 1, 2, 3. Mikä paljon lukua? Paljon me ollaan menty? 16 kilsaa vasta. Paljon meillä on mennyt aikaa? 1,5 tuntia. Ja nyt tää. Pitäis ottaa vai kirje jotain. Tää on ihanaa, kun maisemat vaihtuu. Meillä ei todellakaan ole mitään aikapainetta tässä, mutta totesimme kuitenkin, että olisi kiva kiristää vauhtia, jotta ei tulisi niin kylmää. Jotenkin vähän liian myöhään ehkä tajus sen, että oli nälkä. Ja vedettiin se sit, no, jotkut söi proteiinipatukkaa ja minä söin pullaa tuossa, niin semmonen tasainen ravinnon saanti olisi hyvä tämmöisellä pitkällä matkalla ja joku voisi ravintonörtteillä tätä syvemmin, mutta mä olen vain sitä mieltä, että ottaa vaan tasaisesti niin kuin hyvää ruokaa ja mennään isoja juuria. Miten Rovina, oot sä ajatellut tätä ravintopuolta tämmöisellä vähän pidemmällä lenkillä? Olen varautunut monilla eri eväillä, patukoilla, pikkusmuuteilla, geeleillä, koska meidäthän tunnetaan, sinut ja minut, siitä, että tulee helposti nälkäkiukku. No, ja sitten kellään ei ole kivaa. Tässä Tuur- ja Tuusulajärven reiteillä on niin eri nähtävyyksiä, sellaisia spotteja. Ja sitten oli toi Paavon polun Trail Center, Alepa, Hemon laavu. Tää ei vielä tunnu silleen kuolemalta, vaan me ollaan tultu tänne pitää hauskaa. Niin mun mielestä me ollaan tehty tosi hyvin. Me ollaan täällä nyt ekaa kertaa pitkällä lenkillä ja me ollaan treenattu tämmösiä juttuja. Niin mun mielestä me tehtiin ihan oikein, että varsinkin tuossa alussa tunnusteltiin, että miltä tää tuntuu, millainen tää reitti on. Ja just, että miltä tuntuu lukea karttaa. Ja sitten nyt kun ollaan vähän päässyt tähän hommaan perille ja tajuttu, että tähän ei ihan heti kuole, niin nyt on vähän rennompi fiilis. Tän yksi reitin nähtävyys on tämmönen hampurilaispaikka. Tää tuli tähän ihan otolliseen hetkeen. Täällä me ollaan luontoretkellä parkkipaikalla kohta syömässä hampurilaisia. No, kato mitä ihana värineen. Ruokailun jälkeen hyvä fiilis, nyt taas jaksaa. Sä oot kahden optimistinen. Siis mä oon huolissani. Nyt mulla on semmonen niinku todellinen huoli. Me ollaan menty nyt 30 kilsaa. Musta tuntuu, että mä oon sanonut kohta jo tunnin, että me ollaan menty 30 kilsaa. Me käytiin syömässä vähän hampurilaista. Ja nyt on vähän kylmä. Ja nyt on ehkä vähän väsyy. Että mulla on vähän semmonen 5-vuotiaan olo. Että nyt pitäisi olla myös päikkärit, mutta nyt ei kerkeä ajaa päikkäreitä. Eikö siis mennä päkkäreille? Et mä ajattelin, että tässä on rento lenkki. Niin mulle tuli semmoinen aito huoli siitä, että tämä kestää liian pitkään. Eikä kestä. Eikä kestä. Jaksat hyvin, jaksetaan. Mennään reippaasti. Ja me voin nyt nautita. Pääsee jo nauttimaan tästä. Mun tuosta on tullut ylämäki. Kuntohan niinku
Kuntoa riittää, mutta sitä keskittyminen ja jaksaminen, miten sitä voi treenata? Aala mäki. Meni ja mä hiljaisin sitä meidän menikin. Mulla vaan saa keskittyä. Onneksi on luontoa ja on vielä hyvä. Kiinnostiks tää nyt kuitenkin vetää? Ei mennä niin kevyttä. Matka on lyhyt, mutta... Ai tuonne sieltä! Täältä tänne on tultu ja täältä myös puistetaan. Mä kerron tälle kameralle, että musta tuntuu jo pahalta näydellä. Mä en tiedä, onks tää mun puolialasta muut mun väsyneiden jalkojen niinku pelastus vai tästä turkia. Tavallaan kiva, että jaloilla on niinku viileä. Mut jaksaisko mun lihakset paremmin, jos on ollut pidettä uskoa? Tää on paha, kun tietää, että nää viis kiasa rupee himmailee. Tai sit jos menis vaan ihan täysiin, niinku Rovina menee tuolla ihan täysiin. Tiedätkö mun vauhtiin? Päädyt on ihan jäässä. Mulla valittaa kaikkia fysiologista tällä hetkellä. Että mä enää pysty. Let's go! Mennään! Ei toi maa oikeesti vaan. Yes! No nyt me selvittiin tänne loppuun asti. Olis tää se, mitä sä odotit tältä päivältä? No oli ainakin ihan sairaan kivaa, rankkaa, mutta pääs kokeilemaan kaikenlaisia maastoja ja uusia juttuja. Lähetkö joskus toistenkin? Lähden. Okei. Mulla ei ollut koko ajan kiva, mulla oli tosi rankkaa, mutta mä oon tosi ylpeä, että me kyettiin tähän. Ja me ollaan molemmat aloittelijoita tässä gravel-hommassa ja tämmöisessä pitkän matkan jutussa ja osallistumassa tämmöiseen pyöräilytapahtumaan. Niin millaisia vinkkejä sä haluisit antaa ekakertalaiselle tämän kokemuksen perusteella tälle asiantuntijana? Varaa paljon ruokaa, nestettä. Hyvät ulkoiluvarusteet! Joo. Lämpimästi päälle, ei koskaan tiedä milloin tulee kylmä. Mieluummin liikaa kuin liian vähän. Aina voi riisoutua. Aina voi riisoutua, jos haluaa. No ainakin joku semmonen navigointiin soveltuva laite, että puhelimessa kannattaa huomioida se, että akku saattaa loppua. Joo. Niin tässä oli ihan tosi hyvä, että mulla oli tää kello. Niin multa loppu akku. Niin, et pystyttiin puhelimesta. Niin, et niin. Pystyttiin katsoa sitten tämän kellon kautta ja se oli itse asiassa ihan hyvä, mutta mut se kannattaa huomioida, että puhelimessa saattaa loppua akku, niin kannattaa olla joku jonkinnäköinen navigointilaite. Mun vinkki tähän on se, että pitää semmoisen niinku toiveikkuuden yllä, ettei anna niinku siihen puolivälissä masentaa itseään. Ja nauttii oikeesti niistä maisemista. Mä en ole varmaan koskaan niinku nähnyt noin lyhyessä ajassa, kuitenkin 6 tuntia poljettiin, niin noin monipuolisesti suomalaista luontoa. Miltä susta tuntuu, että onks tää sun mielestä aloittelija ystävällinen tapahtuma? Ehdottomasti. Kyllä mä ainakin koen, että tää oli hyvä tapa aloittaa. Toki 80 kilsaa oli aika paljon, mutta tänne me päästiin ja täällä me ollaan ja täällä pystyy vetämään tosi rauhallisesti. Niin ehdottomasti. Me molemmat selvittiin tästä ja me molemmat suositellaan teillekin tämmöiseen ryhtymistä. Me lähdetään nyt syömään. Yes, no niin, moikka! Moikka!